Kiitos Julia. Ja hyvää iltapäivää kaikille myös mun puolestani ja kiitos edellisille puhujille hyvistä puheenvuoroista. Mä oon siis Sini Vehkaoja ja tällä hetkellä toimin tässä Barnahus-hankkeessa hoitokoordinaattorina, eli olen pohtimassa kaikenlaista väkivaltaa kohdanneiden lasten ja nuorten hoitoa ja psykososiaalista tukea ja sitä, että miten niitä voitaisiin kehittää ja mitkä olisi parhaita semmoisia hoitopolkuja ja näitä asioita. Nyt sitten tämän päivän puheenvuorossa niin keskitytään näihin seksuaalisen väkivallan kokemuksen kohdanneiden nuorten tukemiseen ja kohtaamiseen. Mä lähdin miettimään tätä mun puheenvuoroa siitä lähtökohdasta, että mä oletan, että nämä kuulijat tulee aika monesta eri paikasta ja monilla eri koulutustaustoilla, eli toisin sanoen kohtaatte nuoria hyvin monenlaisissa konteksteissa ja tilanteissa, niin mä pyrin ottamaan tähän semmoisia asioita, joista voi olla mahdollisesti hyötyä kaikenlaisissa kohtaamisissa, kun nimenomaan näitä nuoria kohdataan. Et itse mä oon saanut työssäni tavata näitä nuoria sekä rikostutkinnassa, kun on selvitelty tapahtumia, että on toiminut tuolla lasten ja nuorten oikeuspsykologiayksikössä useita vuosia, ja samaisessa yksikössä on myös saanut tehdä terapiatyötä näiden nuorten ja heidän perheiden kanssa. Ja tosiaan niin meillä siellä yksikössä toteutetaan tämmöistä traumafokusoitua tai traumakeskeistä kognitiivista käyttäytymisterapiahoitomallia. Ja on sitä saanut olla myös toteuttamassa. Joo, mutta ehkä taustalla on hyvä muistaa näiden nuorten kohdalla, että kun joku yksittäinen nuori on itseä vastassa, niin hänellä voi olla hyvin monenlaisia nämä kokemukset, tai ne voi olla hyvin erilaisia eri nuorten kohdalla. Eli seksuaaliväkivalta on hyvin laaja ilmiö, mitä on tänäänkin tullut esiin. Eli voi olla kyse jostain häirintäkokemuksesta tai jostain yksittäisestä verrattain lievästä kokemuksesta versus sitten toisessa ääripäissä voi olla tämmöistä hyvin pitkään jatkunutta vakavaa seksuaaliväkivaltaa, johon on voinut myös kasautua muita kaltoinkohtelun muotoja. Ja sen lisäksi sitten nämä nuoret, niin he yksilöinä myös on hyvin erilaisia valmiuksissaan ensinnäkin selviytyä näistä kokemuksista. Eli hyvin moni tekijä vaikuttaa siihen, että minkälaisia seurauksia mahdollisesti yksittäinen nuori kokee. Eli meillä on erilaisia nuoria, heillä on erilaisia opittuja selviytymiskeinoja ja erilaista tapaa jäsentää maailmaa tai nähdä se tapahtunut kokemus ja sitä tavallaan niin kuin tulkita. Ja sitten meillä on nuoria, joilla on myös aiempia traumakokemuksia, tai sitten meillä voi olla nuoria, joilla on hyvin myönteisiä elämän kokemuksia paljon. Sitten ympäristöön liittyvät tekijät on tosi oleellisia, että miten lähiympäristö sitten reagoi tällaisen kokemuksen jälkeen ja minkälaista tukea se nuori sitten kohtaa ja saako hän tarvitsemaansa hoitoa ja miten meidän yhteiskunta tätä aihepiiriä ylipäätään käsittelee mediassa ja miten pystyy tukemaan ja ennaltaehkäisemään näitä tapauksia. Mutta se, mikä nyt sitten oli sitten kyseessä, minkälaisen kokemuksen kokenut tai millä valmiuksilla vaan oleva nuori, niin se, mikä näitä kaikkia yhdistää, on se, että sosiaalinen tuki on sellainen tekijä, joka me tiedetään ihan tämän aihealueen tutkimuksesta ja kirjallisuudesta, ja sitten omakohtainen kokemus sitä myös komppaa, että sosiaalinen tuki on hyvin merkityksellinen tekijä toipumisen kannalta, ja se voi ehkäistä tämmöisiä trauman jälkeisiä stressioireita tai muuten edesauttaa sitä toipumista, että näillä, ja kun on kysytty seksuaaliväkivallan uhreilta, että mitä heidän toipumisessaan on tärkeää, niin sieltä nousee esiin tämä, että on tarve tulla nähdyksi ja kuulluksi
Ja tämä aihepiiri sinänsä on sen tyyppinen, että se herättää myös ammattilaisissa hyvin monenlaisia tunteita. On ehkä sellainen aihepiiri, josta voi herätä ajatuksia, että onko mä nyt tässä aihealueessa riittävän asiantunteva, että tähän liittyy myös jonkun verran sellaista eteenpäin lähettämistä tavallaan, että ajatellaan, että nyt ollaan semmoisen aiheen parissa, josta mä en tiedä tarpeeksi, tai että voiko mä jotenkin uudelleen tehdä jotain sellaista uudelleen traumatisoivaa sille nuorelle, tai että kannattaako tätä nyt ottaa esiin. Mutta me tiedetään se, että se että jos tämä asia jää jotenkin niin kuin sivuutetuksi, ja jos nuorelle tulee se kokemus, että tavallaan kaikki vaikenee tästä, niin se voi esimerkiksi vahvistaa sellaisia haitallisia ajatuksia sillä nuorella siitä, että miten kauhea tämä nyt esimerkiksi tämä tapahtunut oli, jos siitä ei voi missään puhua tai kukaan ei ota sitä esiin missään. Eli hyvin Sanni tässä kappaleessaan ehkä toteaa sen mitä moni nuori sitten voi kokea tämmöistä, niin kuin, ettei tule nähdyksi tai että sitä aihetta ei uskalla myöskään nuori ottaa sitten esiin. Eli tähän voisi sanoa vielä sen, että meillähän on ammattilaiset, jotka on koulutettu siihen selvittämään, että mitä on tapahtunut, eli rikostutkintaa tekevät. Ja meillä on nekin ammattilaiset, jotka arvioi suojelun tarvetta, esimerkiksi lastensuojelutyöntekijät. Ja sitten meillä on koulutettuja henkilöitä nimenomaan näiden nuorten terapiahoitoon tai psykososiaaliseen tukeen monessa paikassa. Niin, mutta ei voi yhtään väheksyä näitä niin kuin arjen kohtaamisia joka paikassa näiden nuorten kanssa. Eli tavallaan se arki kuljettaa ja niitä kanssakulkijoita nämä nuoret tarvitsee. Näiltä nuorilta voi kysyä, että mitä kuuluu ja miten suhun tämä asia on vaikuttanut ja mikä sua itseäsi parhaiten auttaisi. Ja tavallaan näillä kysymyksillä ei voi uudelleen traumatisoida, että se tavallaan valinta jää silloin sille nuorelle, että haluaako hän siitä asiasta puhua, mutta tuodaan esiin, että se on mahdollista ja ollaan tukena. Ja sitten mitä Juliakin tuossa avauspuheenvuorossaan toi esiin, niin myös tämmöinen ihan tavallinen nuoren elämän jatkaminen on hyvin tärkeää. Eli nuorella on myös oikeus ihan jatkaa sitä elämäänsä samana nuorena kuin mitä hän oli aiemmin. Ja tätä moni nuori pohtii terapian vastaanotollakin, että näkyykö se jotenkin musta ja nähdäänkö mut vaan nyt niin kuin sen kokemuksen kautta, että kun mä oon hyvä aika paljon kaikessa muussakin, tai niin kuin olen hyvä muussakin, että ei haluaisi, että se näkyy ja se olo voi olla sellainen, että tämä jotenkin näkyy musta. Joo. Mutta tosiaan yksi sellainen kans, mikä on tosi tärkeä kokemus uhrille, on se, että häntä on jotenkin uskottu ja otettu todesta. Ja silloin kun meillä on halu auttaa ja me näitä nuoria kohdataan, niin voi olla sellainen hinku tavallaan neuvoa ja antaa ohjeita ratkaisemaan ja auttaa välittömästi, vaikka jos nuori tuo esiin, että hän kokee syyllisyyttä, koska hän on jotenkin ei ole osannut poistua tilanteesta vaikka, niin siihen voi herätä sellainen hinku sanoa, että et sä kokea syyllisyyttä tästä ollenkaan. Että, kun ehkä parempi tapa olisi sit validoida sitä kuitenkin sille, että nuorella on tilaa tuoda se kokemus sellaisenaan, kun hän on sen kokenut. Tätä validointia voi tehdä esimerkiksi niin, että pyrkii aktiivisesti kuuntelemaan, mitä nuori sanoo, on kiinnostunut ja keskittyy siihen, ja sitten vetää yhteen sen, mitä on kuullut ja mitä se nuori on kertonut, ja käyttää ehkä samoja sanoja kuin nuori on itse käyttänyt. Ja et tavallaan vahvistetaan sitä, että on se kokemus tai ne ajatukset tai tunteet mitä vaan, niin ne on ihan oikeita ja ne on hyväksyttyjä. Ja niitä voidaan ymmärtää, eli validointi ei tarkoita sitä, että ollaan kaikesta samaa mieltä, vaan että,
että voidaan ymmärtää ja hyväksyä ja tuodaan sitä esille aktiivisesti. Okei. No sitten usein näillä nuorilla niin pää on hyvin täynnä erilaisia kysymyksiä ja ajatuksia tämmöisen kokemuksen jälkeen. Nämä usein saattaa sitten kääntyä myös nuorelle semmoisiksi haitallisiksi ajatuksiksi, varsinkin jos näitä ei saa, tai ei ole niitä paikkoja tai henkilöitä, joille näitä voi sanoa ääneen tai pohtia näitä asioita, eikä saa niitä vastauksia, niin saattaa olla, että niistä tulee sellaisia, joihin nuori sitten hakee myös vahvistusta, että saattaa just kääntyä siihen suuntaan, että tämä oli itse asiassa mun vika, mä olin aktiivinen siinä ja että tämä näkyy musta ja että voiko mä enää koskaan nauttia elämästä tai seksuaalisuudesta ja tätähän jonkun verran sitten just media välillä ruokkii tätä ajatusta, että tämä seksuaaliväkivallan kokemus on jotain sellaista, joka lopun elämää täytyisi jotenkin niin kuin määritellä tai vaikuttaa suuresti, mikä ei kyllä niin kuin ole sitten uhrin kannalta kovin niin kuin toiveikas ajatus. Joo, ja sitten salaisuudet ylipäätään ja just nämä häpeä ja syyllisyyttä aiheuttavat ajatukset, jotka on yleisiä näillä, niin ne vie tosi paljon voimavaroja ja voi näiden sitten just purkaminen voi olla hyvin vapauttavaa ja vähentää oireilua. Ja tähän liittyykin sitten psykoedukaatio, joka tarkoittaa sitä, että nämä nuoret kaipaa oikeaa tietoa ja vastauksia näihin kysymyksiinsä. Ja psykoedukaatio on kaikenlaista tiedonantoa muun muassa siitä, että on ihan tavallista reagoida tällaisiin tapahtumiin ja se voi olla hyvin moninaista. Voi olla, että tulee vaikeita tunteita tai ajatuksia, mutta se on ihan tavallista. Voi olla, että tulee vatsakipua, voi olla, että uni häiriintyy tai muuta. Tai jos nuori tuottaa tämmöisiä, niin se voi helpottaa hyvinkin paljon se tieto, että tämä on itse asiassa aika tavallista tämmöisen kokemuksen jälkeen. Ja sitten taas toisaalta on niitä nuoria, jotka ei missään vaiheessa oireille millään tavalla näkyvästi eikä raportoi itse oireilevansa. Ja senkin psykoedukaatio siihen liittyen, että se on ihan ymmärrettävää ja tavallista sekin, tai niin kuin oikein sekin, että ei tarvii, vaikka olisi minkälainen kokemus, niin siihen ei tarvitse reagoida tai ei tarvitse tulla oireilua. Joo, ja sitten kun jotain tavallaan turvallisuuden tunnetta järkyttävää tapahtuu, niin on aika tavallista, että sitä pyritään välttelemään. Ja sitten saattaa olla niin, että herkistyy näille tavallaan tämmöisille traumamuistuttajille, eli voi olla jotain ihmisiä, jotka muistuttaa, tai jotain tilanteita, paikkoja, asioita, ihan mitä vaan, jotka sitten aktivoi näitä tämmöisiä posttraumaattisia stressioireita puhutaan, eli trauman jälkeisiä stressioireita. Ja silloin, jos nuori saa tietoa ja pystyy tunnistamaan näitä muistuttajia, niin silloin ne on ymmärrettävämpiä, ne hänellä heräävät reaktiot, eikä ne ole niin pelottavia. Ja sitten ylipäätään sitä, että on tarjolla hoitoa, jos on sille tarvetta. Ja itsekin, tai se voi lohduttaa myös just siinä, jos tuntuu, että ei ole sitä, että nyt mä en tiedä, mulla ei ole tämä asiantuntemusta riittävästi, tai nyt mennään niin kuin, että nyt nuori kertoo jo niin kuin sellaisia asioita, että hän tarvii vankempaa tukea ja hoitoa, niin aina voi ohjata, että meillä tosiaan on palvelujärjestelmässä paljon paikkoja sekä peruspalveluissa että erikoissairaanhoidossa että järjestösektorilla ja yksityispuolella sellaisia, jotka on keskittynyt näiden nuorten hoitoon ja tukemiseen. Ja yksi sellainen, mitä nuorelle voi selittää, on tämmöinen niin kuin aivojen
palohälytin, eli aivot on vähän niin kuin tällaisessa niin kuin pelottavassa tilanteessa, niin laukeaa tämmöinen palohälytys tavallaan, jolloin on just tämä taistele-pakenne-reaktio ja kaikki aistit on herkällä. Ja voi olla, että tämä kestää niin kuin myös sen tapahtuneen jälkeen ja just on altis sille, että jos joku asia muistuttaa, niin saattaa olla, että se hälytys taas aktivoituu. Ja se, että meillä on ajatuksia ja tunteita ja käyttäytymistä ja nämä kaikki on hyvin vahvasti yhteydessä toisiinsa. Tätä usein sitten enemmän käydään vielä just terapiassa läpi ja pyritään löytämään niitä itselle haitallisia ajatuksia ja haastamaan niitä ja pohtimaan, että mikä ajatus edeltää jotain tunnereaktioa ja miten sitten toimii ja tavallaan kiinnitetään huomio näihin. Mutta ehkä näissä arjen kohtaamisissa niin voi kiinnittää sen nuoren huomioon tämmöisiin niin kuin itselle hyödyllisten ajatusten löytämiseen ja tämmöisiin toivoa luoviin ajatuksiin. Toipumista voi kuvata esimerkiksi tämmöisellä vuorelle kiipeämismielikuvalla, eli ihan suoraan ylöspäin yksin kiipeäminen, niin se voi olla aika haastavaa ja tuntua mahdottomalta, mutta sitten jos sopivassa tahdissa yhdessä tukea antavien ihmisten kanssa kiipeä, niin voi hyvin onnistua. Ja se vuori on vielä hyvä, jos se on tukevasti maan pinnalla silleen, että on tavallaan sitä tarpeeksi vakaata arkea ja positiivisia asioita ja ihmisiä ympärillä. Ja näin, niin sitten on parempi nousta sinne vuorelle. Ja ylipäätään erilaiset selviytymiskeinot ja niiden lisääminen voi auttaa toipumisessa. Että sellainen nuori, joka osaa tunnistaa omia tunteitaan ja tunnetilojaan, niin hän ei tosiaan niin kuin niitä pelästy myöskään niin paljon, jos osaa vielä niin kuin nimetä niitä ja sanottaa, että mistä ne aktivoituu. Niin ylipäätään tunteet on sallittuja eikä ne ole vaarallisia. Sitten ihan tämmöinen niin kuin mielen sisäinen turvapaikka, jos pyytää nuorta miettimään jonkun sellaisen paikan, mikä on tosi turvallinen itselle, niin voi ajatuksissaankin mennä sinne paikkaan ja se voi myös rauhoittaa. Sitten muut tämmöiset itsesäätelykeinot, millä voi rauhoitella omia reaktioitaan. Ne on niinkin yksinkertaisia kuin rentoutumiset ja hengitysharjoitukset ja tietoinen läsnäolo, että silloin kun ajatukset oikein harhailee ja tulee vaikeita tunnetiloja, niin palautellaan tietoisesti itseään tähän nykytilaan. Voi vaikka katsoa ympärilleen 5 asiaa, mitä näkyy, ja 4, mitä kuuluu, ja 3, mitä tuntee, ja mitä, vielä pari, mitä haistaa ja maistaa. Ja samalla hengitellään rauhallisesti. Niin se on esimerkki. Nuorille on myös erilaisia äppejä. Äppejä chillaa ja mun mieli esimerkkinä. Mitä voi ohjata käyttämään. Kaikki sellainen, mikä tuottaa mielihyvää ja rentouttaa, niin on hyvä nuorelle. Ja turvataidot ylipäätään, että miten voi toimia vastaavasti kaikissa uhkaavissa tilanteissa. Että aina, ja omat oikeudet, mitä tässä on tullutkin esiin muissa esityksissä, että on oikeus suojata omaa kehoa ja itseään ja sitten kieltäytyä, sanoa ei ja poistua paikalta. Joo, ja perheellä ja nuoren läheisillä usein havaitaan ihan samanlaisia oireita ja ajatuksia, syyllisyyttä ja häpeää aiheuttavia ajatuksia. Ja myös tämmöisiä niin kuin psykosomaattisia oireita. Ja ihan samalla tavalla he kaipaavat tämmöistä normalisointia ja näiden reaktioiden, tietoa näistä reaktioista ja siitä, että se on ihan normaalia. Ja ylipäätään kun näitä seksuaaliväkivaltakokemuksia tulee ilmi, niin sillä saattaa olla hyvin moninaisia sosiaalisia vaikutuksia perheen sisällä tai niin kuin suuremman yhteisön suvun sisällä. Saattaa olla, että menee välejä poikki tai voi olla, että jotkut uskoo tapahtuneeseen, toiset ei, ja ollaan niin vaikean asian parissa, että välillä menee solmuun tilanteita. Tämä on hyvä pitää mielessä kans. Ehkä muissa nuoren arjen yhteisöissä niin just tämä niin kuin
voimavaroihin keskittyminen ja sen tavallisen arjen jatkuvuuden turvaaminen on ydinasioita, ja just se, että tuodaan esiin sitä, että ollaan käytettävissä, mikäli nuori haluaa, ja että uskalletaan ottaa tätä aihetta esiin ja kysyä, miten sä voit tämän asian kanssa ja miten sua voisi auttaa ja näin. Ja tosiaan työntekijöissä myös voi herättää monenlaisia reaktioita, ja silloin on hyvä hakea itse rauhallisuuden tunnetta, painaa jalkoja lattiaa, hengittää, ottaa vaikka lasi vettä ja itsekin sitten hakea tukea työyhteisöstä ja työnohjauksesta ja konsultoida tarvittavia tahoja ja käsitellä sitä omaa kuulemaansa. Ja sehän on tosi suuri luottamuksen osoitus, jos nuori avautuu näistä asioista. Tuskalletaan olla siinä hetkessä ja tehdä parhaamme. Sillä pääsee pitkälle. Ja just tämä niinku toivon vahvistaminen, kaikki se, missä nuori on hyvä ja mistä hän nauttii. Ja tavallaan, että se arki tukee minuutta nuorella, että pääsee tavallaan siitä sellaisesta uhripositiosta sitten niin kuin sen arjen tuella, mutta sitten tarvittaessa vahvemman tuen avulla myös, mutta että sen arjen merkitystä ei tosiaan voi väheksyä. Ja meillä tässä Barnahus-hankkeen puitteissa on suomennettu tämä TFKKT, mistä aluksikin mainitsin, niin siihen liittyvä teoriakirja. Ja siitä on jaossa näitä niin kuin nettiversioita tai näitä digitaalisia versioita, ja tuossa näkyy osoite, josta voi tilata omansa. Että näitä on 700 kappaletta niin kuin jaossa. Ja niitä oli ilmeisesti vielä useampi 100 kappaletta jäljellä. Että niille, joita kiinnostaa tarkemmin sitten nämä asiat ja näiden nuorten parissa työskentely, niin voin suositella sitä. Okay. Kiitos.